Keskustellaanpa hetki Suomi-musiikista. Tässä on nyt tämmönen kappale kuin Samuli Edelmanin Tähtipölyä. Ja mä antaisin tälle sille ihan solidit 3/5. Mutta jos keskustellaan siitä, mitkä muut biist on tän verosii niinku suomiskenessä, mitä mä arvostan, niin Leviante Leavingsin En tahdo sinua enää, mut Kemopetrolin remiksi. Kirjoitetaan se ylös tänne. Ja sitten Samuli Edelmanin, no okei, Kaikki tahtoo, hyvä biisi. Ja sit mitä me yleensä karaokes? No siis vaikeita biisejähän ne on, mutta mä linkkaan tähän, siis ei vaikeita, ei älyllisesti haastavia, mutta jotkut niistä saattaa olla vaikea laulaa. Itse just oli näitä, täytyy tehdä semmonen miettimispaussi. Mitä kaikkia hyviä suomalaisia biisejä, jos tykkää tästä, sit tykkää... Tulipas paha muuten. Pistettiin ihan suunnattoman paha, koska siis, okei... Niin Hectorilla on Sota on kaunis, se on hyvä. Sit Hectorilla on kyllä muitakin, varmaan yhtenä iltana on ihan jees. Ja sitten Hectorilla... Ai niistä J. Karjalaisen toi... Käännyn hiljaa pois. Sitten olikohan suomiskenessä jotain tuoreita tulokkaita, mistä... Ai niin okei, sori vaan, mut Pete Parkkosen Final Day. Ihan jees, joutuu tälleen suorittaa hyväksyntää. Nyt otetaan kato luurangat kaapista kerta heitolla, että mitä näitä hyviä suomalaisia biisejä on. Niin saadaan kerta heitolla nää. Toivottavasti toi musa ei ollut liian kovalla, sillä nyt on vähän semmonen juttu, että... Summa summarum, mä voisin varmaan laittaa nämä linkit tietysti tähän näin, mutta kyllä varmaan suomimusiikista ihmiset on sen verran hyvin perillä, että ei mitään hätää. Aina PMMP:n Päiväkoti, se on kans ihan pätevä kappale kaiken kaikkiaan. Ja suhteellisen helppo laulettavakin. Vaikkakaan mä en etsi nyt... Itse toi musa on varmaan häiritsevän kovalla. Vaikkakaan mä en nyt just etsi semmosia karaoke-helmiä, mutta... Haastavuudessaan se on vähän semmonen niinku erittäin kohtuullinen kappale, niin vaikea sanoa. Mutta tää oli tämmönen uusi yllättäjä. Mä kuulin tää eilis aamuna, kohan se olisi ollut, niin radiosta. Ihan hyvä biisi. Joo, eikä tässä muuta. Tää oli vaan tämmönen outo niinku suomi-mylläröinti, mikä tavallaan sit vielä kontribuuttaa siihen oudolla tavalla siihen mun Musasberger-videoani, mitä mä vielä joudun varmasti puimaan ja selittelemään tuntitolkulla, mut ei siinä hittojakaan. Jatketaan tästä taas joskus. Kohta. Sit kun mä tuun sossusta.